mikä se onkaan parempi tapa aloittaa uusi vuosi kuin vähän Stream My Lovely. Varmaan pari muutakin on, mutta it's all good. Tämä on ainakin yksi keino. Hello, soul, hello, happy new year to you as well. I was just talking in Finnish. What could be a better way to start fresh year? I think playing Oblivion is the best way, at least one of them. Älä kaadu. Let's play. Wahoo. Joo, tykittelemään lisää vähän se siitä mikrofonia eri kohtaan. Ja sitten lähdetään jatkamaan. Pitikö mun inventory managementtia hoitaa? Inventory get. Täällä. Ei ku pitää. Mitä mä ajattelin tehdä? Mä aikoin ottaa ne nuolet. Arrows. Näitä äkkiä taskuun, niin ei tuu hirviä hätää sitten tuolla taistelutantereella. Sitten uo. Joo, tätä nyt nuokin. Silver arrow, sure. Voidaan vähän enää pitäisi jouskaroida. Sitä on niin vähän tullut tehtyä viime aikoina. Joo. Ei vissiin muuta. En ainakaan muista, että olisi ollut muusta puhe. Stealth archer isn't so broken in this as it would be in Skyrim. Through that, it's a little bit well more balanced. But in Skyrim, it's a fucking out the window. And the way you can break it even more. Enhance how broken it is. It's insane. Absorbed endurance resist disease ainisli tuo. Yeah. Repair hammerit mukkaa, sehän se oli. Ja pitikö jotain laittaa vuorostaan tänne? Nyt jätetään keppi. Niinkin tuskaiselta kuin se voi kuulostaa. Nyt jätetään keppi tänne. Voi olla hyödyllinen. Ei laiteta pois. Agility detect life. No jaa. Mä välttämättä tuu käyttämään, kun mä en siitä tässä tykkää tuosta Detect Lifeista, en yhtä. Mehuakin meillä on ihan hyvästi. Ihan ja sopivasti on kuitenkin vielä mehua, niin ei mitään hätää. Burden and feather, that is damn fine. Get feather 125 points. The plan is make sure that I have everything I want to have for epic quests, and we're gonna go find some Oblivion gates, and we're gonna conquer them. And during the final minutes in that dungeon, there's always these sigil stones. We're gonna use quick save, and we may use 4 times that quick save. Last one is the last. Yeah, well said. Last one is no matter what we get, we're gonna keep it. But we're gonna try maximum 4 times to get some sort of great upgrade to anything, pretty much at this point. I was searching for a feather, and that was the first that I got yesterday. Wait. Day before that, I don't know. And then we got Soul Trap and Resist Magic. Not so good, but we'll manage. This was the last chance to afford quick load. So yeah, that's the game plan. And let's hope we get some great light armor perks or something like that. That would be good. Let's see how lucky we are in the next Oblivion Gates. Loistavaa lantota. Pitiköhän mun vielä jotain muuta tehdä. 292 440.
Mä en ole ihan varma, tulenko mä Glass Armorin pitämään viimeisenä, kun vähän voi vielä olla mahdollisuus jotain vielä vähän parempaa löytää. Niin siksi mä en ole näihin vielä mitään laittanut. Ne on onneksi korjattu kaikki. Feather, sieltä sai vähän sen kantoapua lisää. Yhdeksän käyttökertaa, mutta mulla ei oo nyt Mullahan ei oo ylimääräisiä tyhjiä paristoja. No joo. Käydään ostamassa vielä Soul Gemmejä tyhjiä ja sitten siitä lähet. Ja enämpi jouskarointia harrastaa kyllä vihollisten kanssa. Täällähän on kaupat kiinni, eikö ookki? Kyllä. Kahvi. Oh yeah, delicious. Ja siinä on ihan sopiva. On ihan varma, että nyt on kaupat auki. Itchy ear is itchy. Jep. Nyt kun taas muistaa, että miten täällä meni nämä kaupat. Se on Mage Skilled. Tämä on Fighter Skilled. Tässä on Smith. Siinä on Inni. How do you do? Moro! Tuo menee Gold Coastille. Oliko siellä jotain kauppoja? Eikä täällä mitään ole. Ei kun on täällä vissiin jotta. Päästään nyt kurkkaamassa, kun tällä kertaa ollaan. Täällä on merchandise. Okei. Moi. I'm Norbert Lills. Only quality goods for sale. Hyvä uttuutta, kyllä. Kuin myös. Erittäin hyvä aloittaa Oblivionilla uusi vuosi. Ah, so good. Sulla ei taida olla kiviä, ei. Fine. Bye. Vastaan siellä Imperial Cityssä, siellä mä ainakin tiedän, että niitä löytyy. Mä tuossa vähän sen eilettä jo kahtelin vanhaa pelikuvaa tosta Morrowindista. Vähän sitä... Yeah. Sitä fiilistelin ja kahtelin sitä kultakimpaletta myöskin, että minkälainen se on. Onhan se nyt edelleen ihan älyttömän rautainen myöskin, vaikka siinä on aivan ekstreme järkyttävän paljon enääpä luettavaa, mitä missään nykypäivän pelissä. No moi! I have everything but... Niin se oli ihan mielenkiintoinen kyllä kahtua pitkästä aikaa. Hold on. Eikö nythän mä menin mehukauppa? God fucking... Bye. Väärä kauppa. Pyrki. Mehua pitänyt ostaa, kun pattereet. Whoopsie daisy. Yeah. A pleasure to speak with you. Thank you. Only quality goods for sale here. What can I interest you in? Hell yes. No niin. Rahanmenoa ei voi estää. Kaikki vaan talteen. Kylmän rauhallisesti. Makso mitä makso. Minä tuun näitä kaikkia kuitenkin käyttämään, niin se on fakta. Noin. Siihen on rahaa säästetty. Siihen on myös rahaa käytetty. Mulla ei ole mitään, mitä sä ehkä haluat ostaa. Ei mulla ole kyllä mitään, mitä mä haluan myydäkin. Joo. Tell your friends about... En kerro. Take care. Sitten miettimään, että missä voisi olla. Tää oli Oblivion portti. Kun ei ole ottanut kartalla, niin eihän niitä enää muista. Tosin tähän mennessä on ollut aika hyvää tuuri, että on muistanut sitten, kun on kahtonut ympäristöitä. Hetkinen, tuolla taisi olla. Cold Road. Olikohan jossain täällä?
Saatto olla. Lähdetään Bellsgateista tutkimaan ympäristöä. Ties vaikka löytys. What is this book? Hello. Hello. Siellä. Oh, nice. Muisti ei pettänyt jälleen kerran, vaikka se yleensä on erittäin heikko. Onko siinä nörnöruuttelussa? Niin, nyt mä voin kertoa vihdoin ja viimeisen asian, mikä oli tarkoitus ottaa ja kertoa heti. Tänään on vähän sen ympäripyöreitä suunnitelmia, että millä tavalla pelaajia ja striimailee. Saattaa tulla semmoinen katkonainen ossuus, kun lähtee käymään ehkä kaupassa tai vastaavaa. Pitää vähän katsoa, että minkälaisella kaupankäyntipolitiikalla tänään menee, että onko mahdollista saada ehkä kyytiä keskusta, sentteri, kaupustelle. Tuo näyttää jotenkin niin hienolta. Damn. No niin. Se on vielä asia, joka on auki, mutta katsotaan, saataisiko me vaikka tämä portti kiinni tässä samalla kun miettii, että millä systeemillä tänään on sitten tarkoitus lähteä liikenteeseen. Lähteekö itse käymään kaupassa myöskin? Käykö jompikumpi? Onko autokyytiä? Moni asia on vielä auki. En yhtään tiedä. Mutta sen minä tiedän, että me harjoitellaan jouskarointia aina kun mahdollista. Meillä ei ole nuolia selässä. Äys. Ja sitten lähtee. Oi, nice. Uutta putkea. Come at me, fucker. Mihin sä? Suoraan kohta. Suoraan edessä. Sinneks sä jäät pöpölle? Oi. Jupiin. Thunderstruck. Tammu sitä salamia. Oi. Jos jotakin haluaa tampua, niin ammu soritsua. Se on paljon parempi nyt. Maistuu enemmän. Say what? Nuoliahan näitä vastaan kyllä menettää, koska ne kimpuaa kaikki irti ja sitten niitä ei meinaa löytää kirveelläkään kaikkia, mitä on ammuskellut. Mutta niin, vähän se sitä Morrowindia pohdiskeli, että voisiko se olla sitten. Siihen nyt on vähintäänkin monta monituista tuntia. Puhelin piti laittaa tuohon vierelle. Sehän se oli. Monta monituista tuntia vielä Oblivionia jäljellä, niin ei mitään kiirettä. Mutta ehkä saatan ajatukselle lämmetä, että sen ottaa joku päivä myöskin tykittely. We will see. Tuolta. Ja noin ikkästi sitten varmista, että ei ole liian isolla äät. Let's play. Aha! Evil spider lady. Ping! Lähdepä loikkimaan sieltä. Doing, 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 doing. Hui. Wop. Damn, mitä väistöliikkeitä molempiin sutiin. Oi. Ping. Wop. Kentästi. Di. Et hiila. Ah. Die, you spawn of Satan. Mitä? Noniin, mihin sä loikit? Hito lukki. Lukki muija. Oi. Älä. No. Neulatyyn. Niin luon. 3 nuolta mä sain takaisin siitä 50, mitä mä ammuin. Suurin piirtein tuntui siltä. Löytäisikö täältä yhtään enää takaisin? Kyllä. Ui saa. Mikä se oli? Ansa ja Oivo. Enpä huomaa. Didn't see that coming. Siellä. Pystyinkö mä ne tällä lailla ampua? Kyllä. Melkein tuli uusi hakkaus. Where is it? Siellä. Ei. Ei oo.
gone forever. Nyt on tarkka. Olisiko tuossa? Ei. Tuossa. Ah, siinä on lähelläkin. Jumali, sitten nuo palaset lentää kauas. Alright. Noin shais. Drive. Ei se oo ees semmonen, joka räjähtää. Ai jaa, minä olin ihan varma. Saa sitä sitten ampuskella. Miljoona yksi kertaa. No niin, mikäli joku päivä Morrowindia ottaa, niin se kyllä vaatii ihan selvästi myöskin rankalla kädellä modaamista. Koska... onko siellä nuoli? Oo, ehkä. Mikä se toinen oli? Se jäi johonkin muualle. Vaatii vähintäänkin rankalla kädellä modaamista, jos sen joskus ottaa projektiksi. Se on ihan varma asia. Ihan sillä lailla. Nice catch. Sitähän mä en tiedä, tarvitteeko mä välttämättä näitä kaikkia nyt tässä räjäytellä, koska. Eihän tuonne ole välttämättä vielä mitään asiaa. Täällä portit aivan kiinni vielä pitkään. Ennen kuin löytää jonkun paikan, mistä ne saa jää avattua edes. Hello, George. Moi. Tule hakemaan. Tule hakemaan. Sehän tulee hakemaan. Haha, kurja. Pathfinding, your worst nightmare. Ei, se vielä kengittää. Noin. Ja siellä on Ans. Ah. Shit. Melkein palo perskarat. Okei. Okay. Helttiäkki. Kahvia samaa hinta. Samaa hinta. Why not? Oi. Delicious. Elikkäs. Olisiko yksikään takaisin vielä? Ei, siinä on muuten Ansa ihan vieressä. Ansa ja Oiva. Miina ja Manu. Claymore. Jaa. Okei, sitten mennään. Hop, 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 hop. Ossui kuitenkin helttiä äkkiä. Niin kuin joku pamahtaa seuraavan kerran korvan juurissa ja sitten mennään eikä meinat. Haa, okei. Okay. Siellä on mitä todennäköisemmin ainakin yksi reitti, mistä mennään eteenpäin. Ehkä johonkin pikkutorniin. Jaha, täällä on niin paljon vihollisia nyt, että voi shaakeli. Shais. Ja pikkunen tulee peräisen. No niin, mietitään sotaa suuntaan. Mä hypätään tänne päin. Fuck off. Ei voinut kuolla yhdestä. Eikä kahdesta. Ja kolmesta sitten. Se vei varmaan ne nuolet ikuisesti mukana ja heti se kutsuu uue. Marksman. Mega Man Marksman. Come on. Ah. Et tunna minua. Ei, miten se voi mennä ohi? Miten se voi mennä ohi? No on niin surkia archeri, kuulkaas. Se on helttiä. No niin surkea jouskaroima. Hop. Siksi minä aina pidän tuon tuossa mukana, vaikka mä en olekaan sniikissä, koska se vähän helpottaa, että mihin se nuoli lentää. Mitä? Stop.
Get some help. Hei! Nyt lopeta. Oh. Ai, nyt se tulee päälle kyllenesyyttä. Mama, please. Niin. Pitkät taistelut. Holy shit. 8 nuolta saatiin takaisin siitä. Kuinka monesti? Aika monesti. Ja muutama meni ihan räiskimiseksi. God damn it. No ei se mitään. Kehitetään nyt, kun aloitettiin kerätä. Vähän sen päästään ainakin tämä ympäristö pikkusen helpommin menemään ja voidaan säästellä niitä parempia aseita sitten sinne ihan The-tornille, joka on varmaan... Jaa, enpä kuule osaa sanoa mikä. Olisikohan tuo? Jaa. Don't. Muutamakin iso torni, niin ei osaa kyllä sanoa tähän. Ja ping! Että mikä damage tuli, kuulkaas. Herranen aika, mikä damage tuli. Come on, tarkkoja! Hei! Ah, fuck my life! Such max pain moments. Oi. Nyt minä en tiedä ihan tasan tarkkaan, mihin mä pakitan, niin... U-käännös. Teles. Noin. Sinne napsa. Se on harmi, että niitten summon inti-kavereista kone ottaa päiviltä, niiltä ei saa enää takaisin noita nuolia ikinä. Ne on gone forever. Se on vähän harmillinen. No niin, justis. Otetaan pää F5 välillä. Elä ammu. Okei, no nyt te voidaan mennä. Johonkin suojaan. Take me. Ei saatana. Ei ainakaan sinne. Jaha. Aika paljon. Aika kivasti. Kahdella. No niin. Kahdella nuolella dairotti. Miksiköhän mä menin ottaa sen hampaan? No ja, mä ajattelin, että se olisi ollut ehkä nuoli, minkä olisi saanut takaisin, mutta parapum parapim ei ollutkaan. Siinä. Oi kyllä, tämä ei mene kahdella. Tämä menee varmaan 20, jos minusta on kyse. Jep. Se kohta ampuu minua niska. Oi oi oi! Älä tee sitä! Totis! Hyppää, baby, hyppää! Oh. Joka taistelun jälkeen F5 suurin piirtein. Niin. Ei tarvi ainakaan murehtia, että pitääkö kuinka monesti ottaa uudestaan sitten, kun menee harakoille. Siellä on tuo, joka ammuskelee. Joko sä lattaat? Et. Kai. Siellä on ainakin yksi tyyppi, mutta oliko siellä ehkä toinen? Ei oo. Sitten se näyttäisi kiertävän johonkin tuohon. Ehkä tornin tykö. Noniket. No. Mennäänpä tänne päin. Täällä toivon mukaan jo ansoi. Onhan täällä. Hei! Yes. Täällä on... Aha. Nyt ollaan kusessa, jos ei tähän johtaa, että se on päästy. Voi elämän karu kävi. Oi. Nyt ollaan todellakin kusessa. Okei. Okay. Aika ottaa messali. Ja vähän mehua.
Ihan nostin vähän sieltä mehua. No. Ja. Sä et ammuskele. Siellä on tuo. Missä on se? Siellä! Sinua minä ehteen. Sinut ekana, koska sä sun moonat muuten kohta uuden tuommoisen kaverin, jonka suht hyvin onnistuu väistellä. Okei. Sä et ammu, hyvä. Missä lukki? Siellä lukki. Ooto! Missä lukki? No niin. Perki. Come here, you twat. Ooto! Kuvakulmat. No, helekkari. Kutsu ketään tänne ennä. Noi. Ai, kohta ysähtää. Tikkasetti. We did it. Joo, siinä olisi oltu kihimmeisen, jos mä tuon olisin vielä akrottanut. Loppuu tilaa tanssia kohta. No niin. Okei, ehkä mä voisin tehdä varalta nui ja sitten lähdetään juoksemaan. Juokse. Aha, okei, kantama ulkopuolella. Plot twist, sieltä seuraava. Anna tulla. Bring it on, twat. Mene sinne laavaan. Mene sinne laavaan. Ota! Sinne niin. Äkkiä sisälle. Vipujen vetelyä, okei. Okay. Vedetään niitä vipuja. Vedä vivusta. All right. Avaakko portin? Landslide gate. Okei. Okay. Tänua pitää hurjaa ääntä. Wastes of Oblivion, mutta mä veikkaan, että olisiko tuolla ollut vielä jotain herkkuja. Käydään kahtoa, entä se kauan? Any gets? Sitten varotaan, ettei tuu uusi hengitysreikä. Surprise, motherfucker! Oi, että mikäs tunni sinulle saatti. On mitään mahiksi. Ei mitään. Okay. Battle Hunter Helmet, Heavy Armor, Detect Life, okei. Okay. Greater Soul Gemi, kyllä otetaan tasku. 299 tuo painaa 9. No joo, se voi myydä sitten kirpparille täs vii. Piha kirppis. Okei, se nostaa tämän. Ostaakohan tuokin. Kyllä, kyllä kai. Tarkistetta. Go down. Koska jos se avaa jotakin muuta, niin kaikki on eteenpäin. Ai bljät. Jep, okei. Okay. Ai. Come on. Come on me. Ei ku... yläkerran kautta. Sieltähän me päästään uuteen alueeseen. Ehkä semmoseen, mihin kannattaa mennä jo tässä vaiheessa. Joku portti, mutta se sanoo mikä landslide gate. Oliko? Taitapa siitä manapungoja tässä. Onko se jopa ehkä tämä sitten ollut? Okei. No nyt on tekemistä. Mä veikkaan, että tämä on the torni. Kaikki tulee kuitenkin tänne sammaan. Dear Lord. Lähdetään kahtoon.
Ei päässä hyppiä mihinkään kipiä. Mistä hippailla? Mennään taas Elian niin kuin kusisukas. En mä tiedä miksi, mistä tuo sanontais on joskus lähtenyt. Mä oon vaan sen kuullut isoveljeltäni joskus mennä vuosin. I don't get it. It's weird. Oh, another! Jälleen greitteri. Huh? Joku tuoli. Mitelles? Do yourself, mate. Aika vastaanpa nämä tornit tutkimassa. Eipä tässä muutakaan vaihtoehtoja ole, koska ei ollut mitään reittejä yhtäkkiä ylöspäin. Hei. How you do? Mitä tapahtui, mies? Ei! No, don't die! Mythic Dawn, kaveri, kun sä sanoi. Koitas löytää se kaveri taas. Joo. Vedä sitä vivua. Opened tornado jotain. Haluanko mä tuolla käy? En mä kyllä oikein halua siellä käydä. No käydään kuitenkin. Siellä voi olla jotain herkkuja. Tiedän vaikka olis joku ultraeeppinen light armor kerrankin. Ja mä muistaakseni oot tuolla käynyt. Tää on ihan eri. Tornado gate. Tornado. Mihin tämä vie? Wastes of Oblivion. Let's go. Vähä. 51 kultaa. Jei. Anything else? Vain sitten sinä, okei. Okay. Heippa. I'm going. Kurja. Tactical retreat. Käydään kurkkaa, viekö tämä johonkin semmoiseen alueeseen, missä kannattaisi käydä. Veikkaan, että ei. Kurkataan äkki. Se tulee johonkin tänne. Oi, minä menen takas. Don't mind about me. Mitä helvettiä te täällä teette? Ei saa hakkeroja tulla latausruutuja läpi tuolla, kun ette ole hissiäkään mennyt ensin. That's not fair. That's not fair! Minä pudotan teidät täältä. Sen minä teen. Tuppa siihen kulumaan. Sinne niin! Get the fuck out of my face. Right. Aukasit oven. Niin se saattaa olla kyllä, että oli niin nopeita sneaky motherfuckers. Nämähän molemmat mä tutkin, eikö sie? Moro! Terve! Terve kaikille! Että käykö tässä kuinka huonosti, jos täällä rupeaa tappelemaan. Ei mitään, että ei se ole kyllä. Mikä? Eruptio. No niin, täälläkin on. Jätetty kaveri hengailemaan. Hangaroundia harrastaa. En mä olokot. Mitä sä avaat? Case prisoner. Selvä. Corruption gate. No niin. Kohan nyt olisi kaikki mahdolliset portit vaikka auki. No ei oo. Pääsenköhän mä tuonne, jos mä nyt lähtisin seikkaille. Mm.
se on melko varmasti tuo, joka on vaan tuon portin, niin käydään sekin vielä kurkkaamassa. Varmistuttaa, että on reitit auki. Ainakin oletan, että tämä on semmoinen, mitä ei ole vielä käyty. Ooh, that's cool. Tsunami. Tsunami gate, okei. Okay. No niin. Entä onko täällä vihollisia? Äkäisiä äijiä. Siellä on daerotti. Aha, olisi... Shikada sen kimppu. Mennään tällä mahdollisimman lähelle. Nyt! Et huomaa, kun minä täältä tuun hissille. Hissille! Kaattimet. Mene! Niin. Oto! Kurja. Siinäpä sheikkaat. Se meni hyvin. Se meni ihan moitteettomasti. Sinä olet hissi. Joo. Okei. Okay. Elikäs. Sieltä me aloitettiin loading area. Okay. Ehkä me mennään uhkarohkeasti tämän kautta. Hypätään tänne suojaan hetkeksi. Sitten mennään! Mennään! Go, my child! Otetaan nyt tuokin pikkumäärä. Jaha, moro! Don't! Täällä ehkä on rauhallinen tapella. Tässä ei ole heti ansaa ja siellä on daerotti, okei? Okay? Sinä et tuu minua stunnaamaan. Oi! Nythän mä vasta tajusin, että mulla ei oo pattereita tässä minun meissä. Nyhän mä näen sen hoksasi. Mikähän tässä mättää? Mulla ei oo pattereita. No nyt te oo. Ja heitetäänpä muutama vasaralla lyöntikin. En voi. Sittenhän me vasaroidaan näitä. Joo kyllä. 83. Otetaanpa taas se tuo käyttö ja säästellä. Ei muka voi. Come on. Säästellä. Koska. Ei olla vielä ihan päästy tuonne The-tornille, vaikka mä veikkaan, että sinne on reitti nyt kyllä auki. Sinne vaan räiskii niitä. Itelles. Oi, istunni. Onko finisher? Se on auki. Kyllähän se on. Finisin. Sitten täällä on tämä. Rupeatko sä heti ampuu? Rupiat. Hei. Hyppää! Joo, osuit kuitenkin. Fuge. Nähtävästi täytyy... Okei, got it. Tornado, aivan se tulee... Ei. Täytyyhän tuolta sitten päästä kiertämään täältä kautta. Joo, täältähän pääsee kiertämään. Aivan se tulee nyt tänne, joo. Go! Jaa, perusti ansaa ja oivaa. No niin, äläpä kiertä. Muutama ansa ja oiva pitää olla. Oh my lord. Mennäänpä vaikka... No niin, justiin!
Täältähän pääsee kiertämään, ei tarvi ammuskella. Ollaan valmiina, jos joku pitää ampua. Tuo varmaan meitä fanittaa ihan justiinsa niinku tuokin. Portit on auki, mennään vaan. Fuck you! Nyt ollaan täällä. Oh no! Oh no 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 no! Sinä oot niin järsyttävä, kun sä rupeat tunnaamaan. Hoppla! No! Nyt on kepsi sekaisin, nyt on kepsi pahanpäiväisesti sekaisin. Kohta pitää jäädä taistelemaan, jos tilanne näyttää vielä pahemmalta. Mietitääns. Voisiko tuolla olla ehkä jotain luuttia vielä, mitä voisi käydä kurkkaamassa ja ottamassa itselle, koska siellä näkyy semmoinen pallero. Siellä voi olla, jos sinne pääsee sisälle, se riippuu ihan siitä. Vähän veikkaa, että sinne ei taida päästä sisälle. Joo, on tää ollut. Okei, elikkä tuohon torniin me tähätään, koska siellä on tuo valo. Valotorni. Sinne me tähätään. Oi, ku kahtunut yhtä. Ja siis nää kaikkihan vei sinne. Mutta miten mä pääsen siellä ylemmäs? Ehkä siellä on nyt maagisesti joku juttu aktivoitunut, että nyt siellä pääsee ylemmäs. Atleettikin kasvaa hieno. Halo? Mitä on? Varjo. Kenen varjo ja missä? Jaa, siellä. Hello. Oh, gets. Huntsman. No jaa. Hop. Mennäänpä tästä. Tästä on hyvä mennä, kyllä kyllä. Täältä mä ainakin tiedän, että pääsee ylemmäs. Ai ai! Jos mitään hiilotaan välillä. Joo, täältä ainakin pääsee tuon. It's a fact. Äkkiä. Hissi! Hissi! Mennä mennä! Ei, kun se menee alaspäin. Minä haluan ylöspäin. Oliko täällä myös mangaputelli tai lähde? Manga lähdevettä. Niin, onko täällä nytten joku salainen reitti ehkä auennut? Näytä siltä. What the hell? Onko sinä mitään järkiä mennä tuonne alaspäin? Siellä ainakin on mahdollisuus päästä johonkin. Ehkä se sitten kiertää jostain tuon. Lähdetään kokeilemaan. Leroy and Jenkins. Ei mitään, no sehän meni hyvin. Mitä? Näytti niinku, että ei olisi ollut siltaa ensin tai jotakin. Älä vihty. Rending Hall, no nyt luppaa jo hyvä. Tähänhän me lähdettiin. No niin, terve. Terve, terve kaikille. Oi kauhia, mikä määrä lyssi. Ja nyt battle plan. Nyt tuli muuten porukka äkkiä. Meisseli sieltä saman tien koura. No niin. Waiting game. Sieltä sinulle. Ja eihän tästä tule mitään, kun ne kaikki päättäisi tunnata yhtä aikaa. Otetaan kaksi tuommoista ja blokki. No, nyt on paha. Nyt on paha, nyt on tosi paha. Äkkiä ylitä ja helttiä.
saatana. Welcome to Oblivion. Ette jäy näille tuolla minun kanssa nyt. Nyt mehua. Still alive. Muutaman kerran se vaati hiljaista keskittymistä, että kenne lyö seuraavana, kun saakeli tuli uusi jakkaus. Kenne lyö seuraavana. Ja taas ei siellä oli pikkulukki. Pikkulukki perkele. Antakaa molemmat mulle helttiä, niin sitten minä voin tankata tässä toisen hengiltä. Mitä? Twitchi sekoilee, no niin. This page can't be accessed without a time machine F15 streami takaisin, mutta ei pysty chattaa. What the fuck, Twitch? Onpa outo. Okei. Okay. No ei mitään hätää, mä käynnistän uudestaan striimiin ihan tässä saman tien. Mitään en tee, pysyn tässä valikossa ainoastaan, että ehkä mun täytyy tallentaa. Niin ei mene homma vituksen varpaaksi. Joo, tähän niin. Let's play. Hirviästi oli probleemia, mutta niistä selittiin. Ai ja täälläkin oli vielä homma keski. Enchantit on loppunut. Homma jatkuu. Hey. Äkkiä parry. Toki, sinne vaan. Kurja. Parista. Tulee taas efekti. Missä se lukkimuija vielä on? Goddammit. Nyt tässä vaiheessa heltti. Elähän vittu, tän on pikkuinen rääpäle kimpus. Nyt tää fis. Kokeillaan päästäänkö me jatkamaan vaikka tämä the dungeoni vaikka läpi. The torni, ei dungeoni. Noi. Thank you kindly. Hirviästi F-toista spämmiä. Alright. Olipaan kyllä outoa. Ja sitten kun kahto tosiaan sitä linkistä, minkä heitikin mulle JVP tuossa äskettä, niin olihan siellä vähän se vaikeuksia näköjään muillakin menossa. Mikä juttu? Noniin. Eikö täältä? Mitä? Tämä ei ole normaali. Stop it. Game. Stop. Stop. Get some help. Älä enää sekkoile yhtään. Ei enää yhtään. No more! Roto! Oh. Noi! Saakeli. Turvaa. Ai ai ai, siinä oli ansa ja oi. Se näihin reagoi jotenkin jännästi. Vähintäänkin jännästi. Mitä sinä olis? Aika helekkari hienon näköiset isot leipäveihtet. Niihin se jotenkin reagoi tuollain visuaalisesti myöskin. En tiedä. Erikoinen tapa. Portals of Natural Disaster. Naturaalia. No niin, nyt alkaa näyttää lupaavalta. Matkaa tosin on vielä, mutta eiköhän se siitä. Oi pers. Jektin leipäveitsi noista. Kyllä, aika brutaali kieltämättä kyllä on se. Vana kunno jekti. Että mua niin nauratti, kun mä näin jossakin
missäköhän lienee sivulla, todennäköisesti joko Reddit tai jossakin sen kautta. Joku tyyppi oli viruksen nimen Reject. Oh. So bad, it's good. No. Reject the really. Kannattaako täällä käydä pyörähtää? Täällä ei ole mitään, fine. Oi, että sekin täyttää vuosia. Tänä vuonna. Tänä vuonna se täyttää vuosia, se klassikko, se. Aivan huippu nostalgiaa täynnä oleva peli. So good. Kyllä, se pitää muistaa synttäreitä viettää sitten. 2001 se tuli, kyllä. To the left, to the right. Silloin tulla tupsahti Final Fantasy 10. Kyllä mä ite mietin, että nyt jos koskaan, kun se GTA täyttää, Final Fantasy 10 täyttää pyöreitä 20 vuotta, niin nyt jos koskaan. Nyt jos koskaan, se pitää kyllä seuraavana ottaa jossain kohtaa tässä niin mietin, että ehkä saman tien Oblivionin jälkeen. Ei ihan heti lähdetä mitään scrolleja seuraavaksi kyllä tekemään. Se on ihan sopiva kohta vaihtaa siinä vaiheessa taas Final Fantasyin takaisin. Natural Disaster jälleen kerran. Oo, nyt ollaan muuten lähellä. Nyt ollaan lähellä, kun näkyy tuo kalvo. Oh, heljes. Tumadol! To left! To the right! Strike! Dance! Aggressor lighting! Get up! Löys. Ette osu! Pikkulukki! Pikkulukki! Jääpä sinne! Sitten kimppuun, kun sika lippuu! Huoto! Ja pikkulukki! Yrittis tunnet. Tai ehdit reagoida. Come on! Kyllä siihen jäit. Spam that attack. Hyvihän tähän nyt. Onko final boss fight? Kyllä. Final room. Huh. Alright. Lähdetään katsoa, minkälaisesti me täällä hoidetaan hommia. Se ei ole käyttökelpoinen, eikä sekään. Siinä on 46, tuossa on 100. Otetaan tuo ja laitetaan siihen paristo. Battery. Laitetaan siihen ainakin joo, cliffhangeri. Ei mitenkään älyttömän pitkä semmonen, mutta pidetään tauko. Kävään sen alakerrassa parista jutusta juttelemassa, niin sitten lähdetään tykittelemään lisää. Niin, cliffhanger tauko. Ehkä, en mä tiedä, sanotaan vartti. Luulis riittävä. Perbyy.